Ja padelkunkista Jari, terve! Meidän suosituin video kautta aikaan on ollut kuinka valita padelmailla. Ja nyt päivitetään kuinka valita padelmailla 2024 versioon. Ja tällä videolla mulla on mukana Padel Savosta päätoiminen valmentaja Immo Laukkanen. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Varmaan kinkkisiä kysymyksiä perinteisen tyyliin saatan sulle esittää tässä lennosta, mutta mehän selvitään kaikesta. Joo, se vähän pelottakin. Ja te moni siellä varmaan mietitte, kun olette mailaa ostamassa, että minkä mailla minä ostan. Niin ensimmäinen vinkki oikeastaan tähän koko hommaan on se, että käyttäkää ammattilaisia apuna. Aika monessa paikassa mailan valinnassa on se, että siellä lukee paljon teknisiä tietoja mailasta, jotka ei avaa sitä mailaa suoranaisesti. Ja monella ne tekniset tiedotkin on monesti tämmöisiä niin puolivillaisia, voisiko sanoa, että niillä ei selviä se mailan todellinen ominaisuus. Mutta lähtökohtaisesti mailaa valittaessa, niin ensimmäisenä sanon sen, että testatkaa mailaa, jos on mahdollista. Se on isoin apu. Mitä sanoo Immo? No ihan samoilla linjoilla kyllä, että jos on mahdollista testata, niin eka testataan ja sitten se on kuitenkin se paras keino, miten pääsee kiinni siihen mailaan. Kyllä. Miltä se tuntuu. Mutta se, että nyt lähdetään yksinkertaisesta asiasta liikkeelle, niin padelmailojahan oikeastaan on 3 muotoa päälinjassaan. Eli sieltä löytyy pyöreätä mailaa. Eli pyöreä maila on hyvin pyöreä muodolta yläosaltaan ja yleensä nämä mailat pyöreät on sitten enemmän niin sanotusti neutraali- tai kahvapainoisia, eli ketteriä käyttää. Hyvin suositeltavaa, jos aloitat padelin, on ostaa pyöreä maila aloitukseen. Valmentaja toki voi tähän heittää oman kommentin, että menenkö minä tässä niin oikeaan suuntaan. No joo, samaa mieltä tuostakin. Ja sitten yleensä noissa pyöreissä mailoissa niin se sweet spot on vähän niin kuin laajempi, että se tavallaan helpottaa sit sitä pallotuntumaa, että ei ole niin osumariippuvainen toi pyöreä maila. Kyllä. Ja nyt kun mentiin tuohon sweet spot-sanaan, niin heti lähdetään termejä niin tarkentamaan. Sweet spot tarkoittaa mailassa optimi osumakohtaa, mihinkä pallon pitäisi osua. Niin pyörässä mailassa sweet spot on aina mailan keskellä. Ja yleensä se on isompi, koska maila on tasan pyöreän muotoinen, niin se menee enemmän reunojakin kohti niissä mailoissa. Pyöreissä mailissakin on tämmöisiä pieniä eroja, että on valmistajakohtaisia pyöreitä. Eli tässä on Siuxin ja Royal Padelin pyöreät mailat kuvassa nyt, niin Siuxi ei ole ihan täysin pyöreän näköinen, se on tommonen lievästi ovaaliin taittava tuo jopa. Ja Royal Padel on puhas pyöreä maila. Mutta jos lajia aloittamassa, niin pyöreillä mailla ensisijaisesti kannattaa lähteä liikenteeseen. Sitten toinen mailamuoto, mikä löytyy hyvin selkeästi, siellä on seuraavana pisara. Eli pisara tulee oikeastaan tämmöistä niin pisaran muodosta ja senhän näkee kun mailan kenttää nurin päin, niin se näyttää aika lailla vesipisaralta. Missä se ero tulee nyt pyöreään mailaan, on se, että se mailan sweet spot vaihtaa paikkaa siinä vähän ylemmäksi aina. Ja sweet spot silloin siirtyy mailassa vähän ylemmäksi. Mitä se pelissä tarkoittaa? Niin voimantuottoa saadaan lisättyä, koska siellä on osumista ylempänä aina mailassa. Samalla se on myös pikkusen haastavampi pelaaja. Mailla pelata, ei pelaaja vaan mailla pelata. Yleensä pisaramailla etsii jo enemmän aktiiviharrastajat, jotka tietää mitä haluaa mailalta. Mutta sopii myös ihan aloittelevallekin, kun etsitään sopivaa mailan muotoa. Ja sitten se viimeinen mailan muoto, mikä meillä tässä otetaan, niin se on tuolla Immon vieressä, niin puhutaan timantista. Ja jos nyt verrataan pisaraa ja timanttia tässä, niin timantissa se sweet spot siirtyy aina mailassa ylempään osaan. Ja se on sitten kapeimmillaan tältä mailan alaosasta kokonaisuudessaan. Ja meillä on tänään verrokkinen tässä myös toinenkin timantin muotoinen maila, eli tässä on Tretornia ja tässä Adidas esimerkkimailana, että timanteilla on monta niin kuin ulkomuotoa, että nämä ei näytä sinänsä niin kuin samalta, mutta virallisesti molemmat on timantin muotoisia. Et näistä joskus voi olla hyvinkin vaikea mailoista niin kuin saada selville jopa, että mikä se virallinen mailan muoto on. Niin kyllä, ja sitten kun on vielä noita hybridimalleja, mitä käydään kohta sitten läpi, niin no vielä vähän vaikea. Kyllä, mutta se, että niin pisaran ja timantin suuri ero on se, että sweet spot nousee monesti ylemmäksi, mutta samalla sitten kun mennään pyöreistä pisaraan, pisarasta timanttiin, niin mailoissa pääsääntöisesti mailan tasapainopiste nousee ylemmäksi. Mikä on mailan tasapainopiste, miten se mitataan? Se on hyvin yksinkertaisesti, kun sulla on maila laitetaan käytännössä, me käytämme tämmöistä niin kolmioviivan päälle ja tasapaino mitataan mailan tasapainopisteestä kahvaan päin. Ja kuinka monta senttiä se on.
Neutraali tasapaino mailalle on, joka puhutaan, että se on niin kuin käytännössä kahteen suuntaan oleva, niin 26 senttiä ihan valmistajasta riippumatta, koska mailat on aina saman mittaisia, niissä on maksimipituus ja niissä on maksimipaksuus määritetty yleensä niissä mailoissa. Jos se on alle 26 senttiä se lukema, kun mitataan tasapainoa, vaikka kotona pöydän reunalla mitatessa mittanauhalla tämä väli, mistä se mailla lähtee kippaamaan. Alle 26 senttiä on kahvapainoinen ja yli 26 senttiä menee kärkipainoiseksi. Markkinoita, jos katsotaan valikoimissa, niin siellä tasapainopisteet pyörii 24,5 senttiä alimmillaan oikeastaan. Ja ylimmillään, mitä löytyy sitten järkeviä vielä, on 28 senttiä. Ja tähän on hyvä valmentajan kommentti ottaa, että kuinka suuri ero on tasapainopisteellä mailassa? No onhan sille ero, että ainakin oman kokemuksen perusteella, että mitä alempana se on se tasapainopiste, niin helpottaa taas sitä peliä. Että se on kuitenkin se kahvassa enemmän se paino, jos se on alempana, niin helpompi käsitellä taas sit sitä mailaa. Että heti kun se nousee ylemmäksi, niin sitten pallo on toki helpompi tuottaa vauhtia, mutta sitten samalla myös vähän hankaloittaa sitten ehkä sitä kontrollia. Kyllä. Voisiko sitten tällä niin yleistää se, että jos sulla on neutraali tai kahvapainoisen mailla, niin esimerkiksi verkolle mennessä se on ketterämpi käyttää se mailla, koska se tuntuu kevyeltä. Versus kärkipainoinen mailla, jossa sitten taas kärki liikkuu ehkä hitaammin ennen kuin sille annetaan lisää vauhtia. Kyllä, ja se on vähän taas sitten pelaajan profiilistakin kiinni, että mitä lyöntejä tykkää käyttää enemmän ja missä on niin ne omat vahvuudet, niin sen mukaan sitten kannattaa miettiä myös sitä painopistettä tuossa mailassa, että missä se kannattaisi olla. Mutta sitten tähän voisi oikeastaan niin kysymyksen heittää, kun on valmentajan vieressä, että pelataan sitten A- tai B-ruutua. A-ruutuhan on kentällä oikea puoli ja B-ruutu on vasen puoli. Onko väliä mailla muodolla, kun mennään ruutua miettimään? No ei, omasta mielestä ei ole niin ruutukohtainen se, että ihan niin kuin riippuu enemmänkin sitä pelaajan profiilista. Ja sitten totta kai voi A-ruudussakin olla vaikka vasenkätinen pelaaja, joka tykkää poistaa palloa sitten häkistä, että tämä menee ihan sitten, että jos mennään niin pitkälle, niin se on enemmän riippuu sitten pelaajasta. Mutta kyllä. Ehkä lähtökohtaisesti, jos A-ruudussa on vaikka kaksi oikeakätistä pelaajaa, niin A-ruudussa on yleensä se puolustavampi osapuoli ja B-ruudulla sitten vähän se tykimpi mailla siellä. Kyllä, mutta se on niinku, että niinku, ei kannata ehkä tarttua mailan muotoon, vaan siihen itselleen sopivaan mailaan ennen kaikkea. Mutta näitä mailan muotoja nyt käytiin ja tasapainoa vähän niin läpi, ja se mitä tuossa sanottiin, että mailasta myös löytyy hybridimuotoja. Mikä hybridi on, niin siinä yhdistellään käytännössä pyöreää ja pisaraa, tai sitten pisaraa ja timanttia. Eli siinä vähän tulee tämmöinen murrettuja muotoja. No meillä on se 2 mailaa mallina, eli tässä on niin kuin pyöreän ja pisaran hybridi. Eli tämähän on lähempänä ehkä pyöreitä, mutta sitten taas kun poskikylkilinjaa katsotaan, niin tämä on se pisaran suuntaan taittaa. Ja pyöreissä mailassa aina on yleensä pääty enemmän pyöreä. Jos mennään timanttimuotoiseen, niin se monesti kärkimainen on paljon litteämpi sitten. Ja sitten tuossa on toinen maila vieressä, niin tämä on taas sitten pisara- ja timantin hybridiversio, eli käytännössä siinä sitä haetaan sitä voimantuottoa lisää, kun tässä taas on yhdistelty tässä pyöreä pisaramallissa voiman ja kontrollin sitä yhtäläisyyttä. Molemmilla haetaan vähän kompoa kumpaankin suuntaan, mutta periaatteessa niin puolustavampi hyökkäämpi tälleen perusajattelumallissa, mutta taas kerran se henkilökohtaisen preferenssiin tämmöinen, että kumpaako suositellaan. Kyllä. No sitten oikeastaan tässä niin lähdetään niin purkamaan, että kun maileja ollaan käyty läpi, että mitä vielä pitää huomioida, niin juniorit. Ennen kuin lähdetään teknisiin detaileihin, mitä noissa mailoissa tulee eroon, niin juniorimailat. Onko merkitystä, onko juniorimaila tärkeä? On merkitystä. Että mitä nyt on itsekin valmennellut, niin junnuryhmissä kyllä onneksi näkee paljon niitä junnumailoja. Että se on varmasti sille aloittavalle pelaajalle niin se niin kuin paras vaihtoehto alkuun. Et se on niin paljon kuitenkin, ehkä no, se on vähän pienempi, mutta se paino tekee niin kuin tosi paljon siinä. Et kun ne on niin paljon kevyempiä ne junnumailat, niin helpottaa taas sitten käsittelyä. Jos on niin kuin pienempi pelaaja, niin pitää olla myös vähän pienempiä ja kevyempiä mailakin. Kyllä. Ja mulla on tässä 2 malliesimerkkiä. Eli tässä on nyt sentin lyhyempi ja sentin kapeampi kuin vieressä oleva maila. Ja molemmat on junnumailoja. Ja junnumailoja oikeastaan voisi sanoa, että yhdistää se, että niissä yleensä on aina pehmeät ytimet. Helpottaa sitä pallokontrollia, mutta se samalla myös helpottaa voiman tuottoa, koska siinä on niin sanottua trampoliiniefektiä siinä mailassa, jolloin se on sen juniorikin helpompi sitten pelata sillä mailalla. Kyllä. Ja
kenelle tämä pienempi kokoinen mailla menee, niin tämä oikeastaan pelaajan koosta enemmän kiinni. Tätä ei voi ikään haarukoida enää tänä päivänä, koska meitä on niin kuin kaiken kokoisia ja pituisia tuolla. Toiset kasvaa nopeammin kuin toiset. Niin pienempi kokoiselle pelaajalle tämä pienempi mailla on helpompi käsitellä. Ja nämä on yleisesti sanottu, että semmoinen 300-330 grammaa nämä pienempi kokoiset mailat. Sitten jos mennään taas tämmöiseen niin kuin täyskokoiseen mailaan, jolla aikuisetkin pelaa, eli tässä ei ole mittojen puolesta mitään eroa, versus tuo toinen oli sentin lyhyempi, sentin kapeampi, niin tässä on taas painohaarukka semmoinen 330-350 grammaa juniorimailoissa. Et sitten kun sitä kättä rupeaa löytymään ja mitta on kohdalla, niin ottaa tämä täysmittainen maille juniorille. Kyllä. Ja niin kuin sanoin, että juniorimailat on pääasiassa valmistettu lasikuidusta sen pelin helpottamisen kannalta. Et siinä on tosissaan sitä niin kuin auttavaa voimaa, että se ei tarvitse niin kuin lyödä omalla kädellä ihan niin tiukkaan, mikä taas aikuisten mailossa tulee ehkä niin kuin jossain kohti vaan rajoitteeksi, koska sitten se ei tuota sitä niin kuin tarkkuutta siihen. Mutta mennään tuohonkin eteenpäin sitten. Mutta juniorimailassa ehdottomasti kannattaa niin kuin miettiä tuon mailan koko ja paino. Kyllä, ja sitten jos siellä on niitä aloittavia padelin pelaajia, niin kannattaa kyllä oikeasti junioreille niin ostaa noita junnumailoja. Et sitten näkee välillä sitä, että on äitin ja jopa iskänkin mailaa siellä juniorilla kädessä, niin se on kyllä sitten se on niin paljon hankalampi käsitellä, että tekee paljon mukavampaa siitä harrastamisesta, kun on kunnon välineet sitten. Kyllä. Suosittelen. Mutta sitten oikeastaan hypätään tähän niinku syvään päätyyn, ja kun puhutaan padelmailoista ja katsottiin niitä materiaaleja, mitä niistä mailoista löytyy, niin lasikuituhan me mainittiin tässä. Eli lasikuitu on materiaalina tosi hyvä materiaali kaiken kaikkiaan, mutta sen ongelma on oikeastaan siinä, että se maila on väkisellä semmoinen trampoliinimainen. Eli käytännössä kun lyödään kovemmin, niin se pallo uppoaa lapaan pitkäksi aikaa ja se lähtee sitä hitaammin ulos kuin hiilikutumailasta. Joka tuo taas sen ongelman, että voimantuotto kun on riittävästi lisätty, niin mailla muuttuu epätarkaksi. Eli minä käytän termiä, että siinä on sprinkleri-efekti, eli se lyönti lähtee vähän niin kuin tohon suuntaan, kun sulla olisi mailla, millä pystyisi kohdentamaan sitä lyöntiä tarkasti. Nyt katsotaan, mitä valmentajat sanoo tähän. Joo, siis mitä itsekin olen ymmärtänyt, niin se on tosiaan joustavampaa se lasikuitu. Ja onko oikeassa, että se on myös vähän niin kuin, no yleensä halvempia ne mailat, että ne ei ehkä kestä ihan niin hyvin. Kyllä. Sitten taas, että sit kun ruvetaan lyömään lasikuitumailalla kovaa palloa, niin saattaa myös olla, että ne sitten hajoakin helpommin. Ja joo, siinä tullaan sen kysymykseen, että kun lasikuitu joustaa jo paljon sitten, jos se on piinotettua mailla erilaisilla piinotteilla, niin ylikuormittamalla on mahdollisuus rikkoa sitä mailan piinotetta siinä Kyllä. kohtaa. Että se on semmoinen, mitä kannattaa huomioida. Et heti kun taso nousee, niin varmaan sit kannattaa sinne hiilikuitumailan puolelle kyllä aika nopeasti vaihtaa. Et sitten niissäkin on tosi paljon eroja taas niissä hiilikuiduissa, että sit sieltä löytää se oma. Kyllä, se oikeastaan jako menee näin päin, että kun tiskin takaa tätä hommaa teet, siellä on lasikuitumailat. Sitten siellä on niin sanottu yhdistelmämailat, että se on lasikuitua ja hiilikuitua. Ja siinä taas haetaan sitä, että monesti on vaikka hiilikuituinen runko, mutta lasikuitupintainen lyöntipinta. Runko on mailassa vääntöjäykempi, sillä saadaan sitä voimantuottoa kasvatettua, mutta se, että se ei mene liian vaikeaksi, kun lyöntipinta on taas sitten niin kuin käytännössä niin kuin auttava. Joustava. Kyllä. Ja sitten kun mennään hiilikuituihin, niin tämä on taas se yleinen väärinkäsitys. Asia on tutkittu hyvin paljon, Immo on ehkä kuullut minun suusta tätä paljonkin puhuttavaa, niin padelmailossa on tuommoisia K-lukemia, eli se hiilikuidun säikeiden määrä per 4 senttimetri. Niin 3K hiilikuituinen versus vaikka 18K hiilikuituinen, jossa on 18 000 hiilikuitua, toisessa on 3000 hiilikuitua. Niin se 3K on materiaaliltaan kovempaa. Miten tämä on helposti niin kuin perusteltavissa tämä asia, kun tämä on tutkittukin, niin 3K hiilikuitussa mailassa se hiilikuituverkko on semmoista tiheää. Eli se kuvio näyttää pieneltä. Jos otetaan tästä mailoja esimerkkinä, tuossa on 3K hiilikuituinen maila, katsotaan saadaanko se tarkennettua sen kuvaa nyt silleen. Toi säikeiden ja kuvion läheisyys kertoo sen, että ne on lähellä ne punoskohdat käytännössä. Jos verrataan sitten tämmöisen mailan, missä on 15K hiilikuitu, tuotoistusta saadaan niin kuvattua jollain keinolla, niin siinä on tämmöinen iso ruudukko. Ja se tarkoittaa, että se hiilikuitu on paksumpaa, mutta samalla tämän kuvion takia, koska se on harvempi tämä neliökuva tässä, niin se on joustavampaa. Ja tämä se syvämpään tekee tässä asiassa, kun on 3K hiilikuitua, 15K hiilikuitua, 24K hiilikuitua. K-lukema kun kasvaa, niin hiilikuitu on itse asiassa niin kuin joustavampaa. Ja mitä siinä sitten seuraavaksi tehdään, niin
fakta on se, että kun koulukelma kasvaa, niin valmistajat laittaa mailoihin tiheämpää ydintä, joka on nopeammin palautuvaa, se on kovempaa, jotta se saadaan sitten hallintaan se joustavuus. Kun taas sitten, jos katsotaan 3K-mailoja yleisön markkinoilla, niin 3K-mailoissa on yleensä aina pehmeämmät ytimet pääsääntöisesti. Vähän on trendi kääntymässä, että tulee sinnekin jo jämäkkyyttä, koska toiset tykkää siitä tietynlaista kovuudesta, mitä 3K tekee siihen mailon pallotuntumaan. Mitä se kovuus on, niin sehän on sitä pallon hallintaa taas sitten. Ja siinä tullaan taas siihen omaan henkilökohtaisen tottumukseen, että siellä on niin monta asiaa vaikuttaa siihen. Että hiilikuitua, jos ajatellaan, niin siellä on normaalia hiilikuitua ja hiilikuidusta löytyy 4 tasoa käytännössä. Ja se vaikuttaa siihen laatuun ja sen jälkeen se hiilikuidun laatu vaikuttaa myös hintaan. Et kalliimmissa mailoissa käytetään oikeasti tämmöisiä niin kuin huippuluokan hiilikuitua. En tässä tarkemmin avaa sitä 4 ryhmää, koska se menee jo sitten korkeamman matematiikan puolelle monelle. Mutta se, että monesti sille hinnalle on peruste, kun siellä käytetään tosi korkealaatuisia hiilikuituja. Ja sitten hiilikuituja tänä päivänä on niin kuin monenlaista niin kuin erilaista pudontatekniikkaa. Esim. Tässä on Tretorni-mailla, jossa on semmoinen niin kuin Textreme hiilikuitu. Miten se eroaa tässä toisen puolen mailasta, missä on normaali hiilikuitu? Niin Textreme hiilikuidussa säikeet käytännössä menee limittäin aina, eli se on tasainen pinta, sitten se menee altatasaiseksi. Se saadaan liimattua kovemmaksi se pinta sillä epoksilla, millä mailla niin kuin liimataan aina. Kun taas sitten normaali hiilikuidussa, mikä ei ole Textrem-tyyppistä, joka löytyy sitten 24 K asti se normi hiilikuitu. Se hiilikuidun säikeverkko on tämmöinen niin kuin aaltomainen ja siellä on tukipisteet keskellä, joka tekee siitä sitten niin kuin erilaisen niin kuin kovuuden suhteen. Et jos valmiiksi olette miettineet, mikä kannattaa ottaa, niin se testaaminen on tässä se oikea sanamuoto. Kyllä. Ja ytimiä, jos mietitään, niin ihan halvoissa mailoissa on tämmöistä niin kuin vaahtomuovimaista ydintä. Hyvin pehmeätä. Periaatteessa voisi käyttää termiä, että se ei edes nopeasti palaudu. Eli se on tämmöinen, niin kun aloitat pelaamaan, niin ne edullisimman pään mailat sisältää tämmöisen perusytimen. Mutta se, että vinkkinä sanon suoraan tässä vaiheessa, että jos aloitte padelin, niin skipatkaa tämä ensimmäinen ryhmä oikeasti pois. Menkää sitten, minä käytän termiä kakkostason mailet, jossa oikeasti alkaa tulla vähän jo sitten niin ominaisuuksia lisää. Perustelen tämän asian sillä, että jos sinä innostut padelista ja sä ostat sen ihan aloittelijan mailan, todennäköisesti palaat sinne liikkeeseen ostamaan toisen mailan nopeammin kuin sä luulitkaan. Varsinkin jos pääset testaamaan siinä välissä niin kuin toisenlaista mailaa. Sen takia pieni lisäinvestointi voi tulla halvemmaksi pitkässä juoksussa kuin se, että lähtee niin kuin taso kerrallaan miettimään mailat läpi. Kyllä. Eli hyvin pehmeä maila ei välttämättä kannata pitkälle, jos on niin kuin kyvykäs pelaaja. Kyllä. Sitten kun me käytiin tuossa näitä ytimiä läpi, niin tosissaan vielä tuo vaahtomuovi oli niinku semmoinen niinku perussanamuoto, mutta nykyään ne on niinku kumipohjaisia EVA-ytimiä. Ja niissä on se tiheys se suurin ero, että tosissaan on Black EVA ja niistä sitten luokitukset löytyy pehmeää ja keskikovaa ja kovaa. Se on vaan sitä pallotuntumaa, kuka tykkää minkälaisella pelata. Että testatkaa se ja aloittakaa mieluummin pehmeämmästä ja menkää sitten ylöspäin. Tässä tullaan taas siihen niin yksityiskohta, että jos sulla on mailapelitausta, sä oot pelannut tennistä, sä oot pelannut pingistä, sä oot pelannut sulkapalloa, todennäköisesti sinulla on teknisiä ratkaisuja niistä lajeista tullut siihen, mitä sulla on padeliin. Onko se hyvä ratkaisu, niin ei. Mutta jos tennispelaajalle monesti annetaan pyöreää padelmailla, niin väitän niin kuin omalla kohtaisella kokemuksella, että ne ei tykkää mailasta, koska se on kahvakevyt helposti. Ja heillä lyöntitekniikka on semmoinen tennisswingimäinen sitten, niin se tukee silloin tämmöistä niin kuin vähän kärkipainoisempaa pisaraa esimerkiksi helposti se peli. Kyllä. Eli kannattaa siellä miettiä sitten, että jos on lajitaustoja, että minkä tyyppisellä mailalla aloittaa, että olkaa yhteydessä niin kuin seuroihin tai liikkeisiin, jotka ymmärtää asiasta oikeasti ja osaa neuvotteita oikeaan suuntaan sen mailan valinnassa. Sitten mitä näistä mailoista oikeastaan löytyy, niin hyvin paljon puhuttu, meilläkin video tehty, niin mailojen karhennus. No onko sillä merkitystä vai ei? Nyt sinä saat vastata ennen kuin minä annan minkäänlaista nyanssia. No mitä siitä viime videosta voidaan päätellä, niin sillä on vähän merkitystä, mikä oli se lopputulos, mutta se ei ole niin kuin hirmu merkittävä se ero. Kyllä. Et siihen ei kannata ehkä siinä vaiheessa, kun lähdet ostamaan mailaa, niin ei kannata niinku takertua ja poissulkea sen perusteella vaikka niinku joitakin mailoja.
Et ehkä sitten niinku peli kun kehittyy, niin se tekniikka on kuitenkin se, millä sitten tuotetaan sitä kierrettä ja ne lyöntitekniikat on se ehkä pääjuttu ja se maila voi sitten joko auttaa sitä vähän tai mutta ei kannata niinku sen mailan varaan jättää sitä kierteen tuottaa, että eka harjoitellaan ne oikeat tekniikat ja sitten voidaan saada ehkä vähän tukea siitä mailasta. Kyllä. Minä allekirjoitan tämän täysin. Niin kuin meillä oli tämä karhennustestin video, joka löytyy YouTubesta, kannattaa kurkata se. Oikeastaan tässä tälle, kun tehdään mailasta superkarkea, niin se yhteenvetohan oli siinä, että maila tuotti kierrettä enemmän. Mutta mailalla piti lyödä kovempaa, kyllä. Joka tarkoittaa, että mailahan on aika paljon vaikeampi pelata. Kyllä, todennäköisesti. Koska voimaa kun lisätään, niin yleensä tarkkuustahto on vähän niin kuin heikentynyt. Kyllä. Maailman huiput on erikseen. Niin. Mutta kun me ollaan harrastajia monesti mietitään, niin älkää tarttuko siis mailan karhennuksia. Mailan karhennuksia oikeastaan, niin jos ajatellaan, että siellä on ihan sileäpintaista mailaa. Tässä on hyvä esimerkki. Siinä ei ole minkäännäköistä kuviota. Sen jälkeen niitä löytyy 3D-karhennettua mailaa. 3D-karhennus taas tarkoittaa tämmöistä niin kuin pinnalle tehtyä kohokuvioa. Ja näitä on monenmallisia. Ja viimeisimpänä sitten löytyy hiekkapaperia. Eli hiekkapaperi on tommonen niin hyvin hiekkapaperimainen. Näitä tänä päivänä paljon etsitään juuri tämän karhennuksen takia, että saataisiin sitä kierrettä. Ja lopulta sieltä löytyy sitten näiden kaikkien kombo. Eli on hiekkapaperi, jossa on 3D-karhennus myös mukana, kuten kuvio tuossa näkyy. Ja nämä nyt on testattu ja todettu, että kun sillä karhennuksella ei saada niin kuin oikeasti kierrettä, vaan oikealla lyöntitekniikalla. Tässä oli joku iso tutkimus tehty maailmalla, niin arvaa montako prosenttia on vaikutusta maailman karhennuksella kierteessä? Mä kuulin sen ehkä, tai jostain mä sen näin, niin se oliko 2%? Aivan oikein. Noniin. Ehkä saattanut joskus lipsauttaa. Tai saatoin jopa kuulla sultakin joskus. Kyllä. Noin 2% on tuolla maailman karhennuksella kierteen tuottoon niin kuin oikeasti merkitystä, kun lyödään oikein paden pallo. Monesti se, että kun on väärä tekniikka, niin se karhennus tuntuu tosi kivalta, että nyt tällä saa paremman kierteen, mutta menkää sinne valmentajien kurssille, opetelkaa se oikea lyöntitekniikka, niin ymmärrätte sen, että sillä on vaikutusta. Kyllä. Tähän on hyvä yksi lisää heittää. Meillähän oli tässä nyt testissä näitä mailoja ja meillä on täällä tuossa yksi. Tässä on hyvä esimerkki Dupadel-mailassa on hyvin pieni 3D-karhennus, aivan sileässä lakkapinnassa. Tuossa näkyy tuollaista kuviota. Immokin olit videolla siellä iloisesti pelaamassa. Kyllä. Niin yksi vaikuttava tekijä sitten on, kuinka terävät on ne reikien reunat, kun se porataan tähän. Eli tämä reikien reunan terävyys itse asiassa tuottaa paremmin kierrettä kuin mikään tuossa edellä mainitusta asioista, kun se on tehty oikein. Se vaatii sinne pohjalle laadukkaat hiilikuidut, siksi sitä vähemmän käytetään. Sitä yritetään kiertää nyt vähän tämmöisillä ratkaisuilla, sitten, että siellä on kohokuvio tarrotettuna, kohokuvio muottiin tulevana. Mutta sitten löytyy maailmalta ihan huippuluokon mailla, jossa ei ole minkäännäköistä karhennusta ja kierteen tuotto on ihan maaginen niissä maissa. Kyllä. Ja sitten ehkä siitä hiekkapaperi tuosta karhennuksesta niin pitää muistaa myös se, että sekään ei ole niinku ikuista. Et sit kun mailalla paljon pelataan, niin se kuluu kyllä siitä sitten ajan kanssa pois. Et mulla ainakin parista mailasta on kokemusta, missä oli se karhennus muutama kuukausi peliä, niin huomas kyllä, että se häviää se karhennus siitä pois. Et sekään ei ole sit ikuista. Et ehkä tämmönen niinku kohokuviointi voisi olettaa, että kestää ehkä niinku pidempään. No sanotaan, että nyt kun maille on paljon myynyt tässä ja käynyt läpi, niin tuommoinen kohokuvioitu kuvio, joka on muotissa, tulee käytännössä, niin tuo on aika vaikea kuluttaa pois. Varmasti siinäkin se niin kuin korotetun reunan tietynlainen karkeus, niin kyllähän se pehmiää kaikissa pois. Ne on aika kuluvia osia kuitenkin. Kyllä. Mutta se, että eikö tähänkään taas tarttua. Sitten tullaan tämmöiseen asiaan, joka tosi paljon jakaa mielipiteitä, varsinkin sit, kun etitte, niin tänä päivänä maille, jos ajatellaan, niin se löytyy niin kuin vakiokahvaa, eli ne on käytännössä yhden käden niin kuin kahvoja, otetaan tuosta vaikka Adidaksen mailla, niin kahvan pituus. Eli tämä on niin sanottu yhden käden kahva aika helposti. Kaksi kättä, jos tähän laitetaan, niin se ote menee jo tänne niin kuin rungon puolelle. Ja sitten löytyy mailla, missä on pidempää kahvaa, niin meillä on tuossa on pidempi kahva, eli siuksi käyttää mainossa, tuossa on vielä pidempi. Eli näissä on pidempi kahva. Nyt kun mä otan otteen, niin tänne jää yläpuolelle tilaan. Tähän saa kättä mukaan sitten.
tarvitaanko padelissa kahden käden lyöntiä? Nyt on semmoinen niin aika tiukka kysymys. No sekin on taas tottumiskysymys, mutta siis välillä itsekin kyllä käytän sitä, että tilanteesta riippuen, että ei ole väärin lyödä välillä kahdellakin kädellä, jos tuntuu vaan niin kuin, että kunhan saat pallon sinne oikeaan paikkaan, minne haluat, niin tyylillä ei aina ole niin paljon merkitystä. Kyllä. No sitten tähän se täydentää kysymys, onko sillä kahvan pituudella silloin merkitystä? Sillä on, ainakin oman kokemuksen perusteella, sillä on ehkä vähän, sekin on taas tottumiskysymys, mutta jos ajatellaan, että on pitkä kahva ja mistä pidät kiinni täältä alhaalta, niin osumakohtahan on heti sitten paljon niin kuin ylempänä. Kyllä. Versus, että sulla olisi lyhyt kahva, niin sitten taas osumakohta on vähän lähempänä sitä kättä. Erittäin hyvä pointti. Että ehkä sen on itse niin kuin huomannut, kun on molemmilla kahvoilla pelannut sekä pitkällä että lyhyellä, niin nyt taas sit kun kokeilin muita mailoja, siirryin pitkästä kahvasta lyhyeen, niin tuntui heti niin kuin oudolta, kun osumakohta oli vähän lähempänä kättä. Kyllä. Ja meillähän esimerkiksi meidän verkkokaupassa Padelkunkun sivulta löytyy, niin me mitataan kahvojen pituudet sillä tavalla, että mihin täällä tulee niin kuin mailassa teipin ylälaita ja mistä alkaa tuppi. Nämä pituudet on ilmoitettu. Sitten toinen kysymys, kahvan paksut. Nämä on hyvin paljon standardeja, voisi sanoa. Näissä ei hirveästi heittoa padelmailoissa. Niin jos sulla on iso käsi ja padelotetta mietitään, niin lähinnä se, että sormet ei olisi täältä kämmenpohjasta yhdessä, on varmaan se lähtökohta, mistä pitää lähteä liikkeelle. Et jos tuo sormet on täällä yhdessä koko matkalta, niin sitä on vähän huono saada semmoista järkevää otetta mailasta. Mutta on ihmisiä, jotka tykkää erilaista otteista. Kilpapelaajat aika usein poistaa tehasgripit kaikki. Kyllä. Ja laitetaan mailaan vain yksi overgrippi. Kyllä. Juurikin sen takia, että tunnetaan se maila ja se vapauttaa ranteen käyttöön, kun on ohuempi kahva. Kyllä, ja jotkut jopa hioo sitä kahvaa Kyllä. sieltä, että saa vielä ohuemmaksi. Niin Kyllä. ihan, sekin on vähän tottumiskysymys. Joo, mailaa voi tosissaan twiikata tuollaisilla niin tekniikoilla, jos sitä ajatellaan. Ja sitten taas toikin paksuus, niin se on tosi helppo niillä overgripeillä sitten tavallaan saada mieleiseksi. Että. Kyllä. No sitten tämmöinen, kun on coachi vieressä, niin minä osaan tämän vastata tiskin takaa, mutta sinun mielipiteet, kun maila ostetaan liikkeestä, että siinä on tehdasgrippi. Meillä on nyt, otetaan vaikka tuosta mailla, että se on tehdasgrippi. Joo. Kannattaako tällä pelata? Mä yleensä laitankin aina siihen overgripin päälle. Kyllä. Allekirjoitan tämän täysin. Miksi? Niin se, että tehdasgrippi on tehty erittäin kulutuskestäväksi. Mutta sitten kun sitä tehdään erittäin kulutuskestävä, niin heikkous on taas siellä yleensä se, että pitohan ei voi olla maksimaalinen. Ja sitten kun siihen laitetaan mailaan tämmöinen niin overgrip, otetaan tuolta taas vaikka maila, niin tähän on laittu overgrippi, niin sen tehasgripin päälle. Nämä on edullisia, niitä löytyy muutamasta eurosta ylöspäin ja pakkauksia, niin tämä on helppo vaihtaa, tämä on helppo laittaa, netistä löytyy videoita, kannattaa kurkata, löytyy meiltäkin ihan näitä asennusvideoita. Täällä saadaan maksimoitua pitoa ja toiseksi sillä overgripillä me voidaan myös kustomoida se tyyli. Jos sä hikoilet paljon, niin on erilaisia materiaaleja gripeissä. Osa kestää hikeä enemmän, osa on tahmeampia, Kyllä. osassa ei ole sellaista liimaavaa pintaa. Se mikä omassa kädessä tuntuu hyvältä, että sinun ei pelin aikana tarvitse miettiä sitä grippiä. Kyllä. Se on ihan sama mitä meillä tässä sohvalla on grippinä, se ei vaikuta. Mutta kun sä alat pelata, jos sinun mailla tuntuu tosissaan, että sitä joutuu puristamaan vastaan, niin siinä on pari syytä. A, joko sinun grippi ei pidä. B, sulla on kahvan mitta väärin laitettu, että sä et saa otetta. C, mailla on periaatteessa vaikea pelattava, eli epävakaa. Ja se tarkoittaa sitä, että sä poistut sweet spotista mailan reunoille. Ja tässä tullaan mailan eroihin paljon. Eli se mailan epävakaus tulee siitä, että kun tulee huonompi osuma, niin se maila tuntuu lyödästi koko ajan yrittää kääntyä vähän niin kuin karkku. Ja sitä joudutaan taistelemaan vastaan. Ja tämä on juuri sitä, että pelaajan taso ja välinen vaatimus kasvaa koko ajan. Eli yleensä korkeammalla tasolla on haastavat mailat, eli kun lähdetään sinne kauppaan ostamaan sitä mailaa, niin älkää liioitelko omien kykyjen tasoa. Kyllä. Ja sitten kun on gripit katsottu läpi, niin tullaan tähän kysymykseen, että kun maila odotetaan valihteen, niin kannattaako semmoinen kallis maila suoraan ostaa siis? No se hintalappu ei välttämättä kerro siitä mailasta aina kaikkea, että ei ole semmoista niinku periaatetta, että mitä kalliimpi, niin sen parempi, vaan se vähän halvempikin voi olla parempi taas jollekin toiselle. Kyllä. Et ehkä lähtisin itse, jos on harrastelija, niin muodoltaan ehkä
vähän pyöreämmästä mailasta ja kahvapainoisemmasta mailasta liikkeelle, että sitä on helpompi sit käsitellä. Ja se on ketterämpi maila. Ketterämpi, kyllä. Ja sitten kun mennään taas aktiivipelaajiin kautta kilpapelaajiin, niin sitten pikkuhiljaa semmoista pisaran muotoista ja timantin muotoista tai kärkipainoisempaa mailaa. Että kyllä. ehkä tämmöisestä lähtisi itse liikkeelle. Ja toki taas testaaminen tärkeää, mutta sitten jos oot harrastelija ja pelaat vaikka pyöreällä mailalla, niin ehkä ei heti kannata hypätä siihen timanttiin. Et kannattaa nyt ainakin kokeilla siinä niitä välimallin mailoja, hybridimailoja tai muita. Että kyllä. ei ihan ääripäitä. No sitten tullaan tähän kysymykseen, että entä se mailan paino? Mehän ollaan siitä erikoinen liike, että meillä on nuo mailan painot grammalleen tuolla sivuilla. Niin kysymys sulle, saatat tietää vastauksenkin, mutta mikä on myydyn painohaarukka 10 gramman toleranssilla miehille sekä naisille? Miehethän ostaa, se menee sinne 3-6-5 miehille. No miesten myydyn painohaarukka on 350-360 grammaa. Okay. Mitäs veikkaat naisille? No se on naisilla sitten, se on parikymmentä grammaa kevyempi, sanotaan 345. No naiset 340-350 on myydymät painohaarukat. Joo. Ja miksi näitä painoarvosti myydään, niin ne mailathan on ketterämpiä käsitellä. Ja sitten siihen tullaan se yhtälöön, kun mailaa lähdetään varustelemaan, eli gripeistä jos puhutaan, niin overgrip oli se 4 grammaa tänne mailaan. Kärkiteippejä, niin paksummat kärkiteipit on 80 grammaa painoa. Sä nostat mailan painoa 400 grammaa, niin jos sä ostat noin 360 mailan miehenä, niin se mailan kokonaispaino on jo 374, joka alkaa olla niin täyspainoinen maila. Kyllä, eli kannattaa varmaan huomioida, että onko siinä kärkisuoja valmiina. Kyllä. Ja se, että todennäköisesti kaikki laittaa siihen ainakin sen overgripin sitten Kyllä. kuitenkin. Että. Kyllä. Tämä on semmoinen pointti, minkä takia tuo tietyt painohaarukat myy, koska sitten kun sitä lähdetään sitä maillaan niin kuin modifioimaan itselleen sopivaksi, niin siinä alkaa sitä painoa tulla liikaa, niin ei edes se kahvapainoinen mailla pelasta siinä vaiheessa, jos siinä painoa liikaa. Se on tosi vaikea hallita se kokonaisuus siinä Kyllä. painon suhteen. Se mikä pointti siinä vielä tulee, niin liian painavaa mailaa ei saa kevennettyä. Mutta kyllä. Kevyemmän mailan pystyy twiikkaamaan ylöspäin. Ja tuo, niin kuin mä aiemmin sanoin, että semmoinen 10 gramman toleranssilla, niin mennään aina puoli senttiä ylöspäin mailan tasapainopistet. Jos sä ostat mailla, joka on 26 senttiä tasapainopiste, kärkiteippi laittamalla ja grippi laittamalla, niin siinä noustaan ylöspäin painopiste. Siellä mailla on vähän kärkipainoisempi. Ja sitten vielä siellä löytyy toki niitä kumikahvoja, mitä löytyy Hesa-Corre, Soxin Padelamina-grippiä, Gel-grippiä, R-grippiä. Näitähän on hurumykket tuolla markkinoilla meilläkin valikoimissa, niin nehän painaa 15-18 grammaa pelkästään kahvalaitteessa. Siihen kun laitat mailen, joka on ostettu 375 grammasena, laitat sen kumikahvan siihen, laitat overgripin siihen, niin meillä on 400 grammaa kasassa ja voin kertoa, että aika harvalla jää se peli enää niin kuin herkun puolelle siinä kohtaa. Niinpä, ja sitten tulee helposti käsivaivoja rupeaa tulee sitten, jos on liian painavaa mailaa. Kyllä, just se korostuu siinä vasta, kun liian painava maila, lyöntitekniikka vähän tennismäinen helposti, että sulla ranne niin kuin suoraksi menee lyönneissä. Ja se ei pysy mailla niin kuin 90 asteen kulmassa, niin kuin varmaan termit kuuluisi olla, että on se kulma siellä kunnossa. Niin älkää ottako liian painavaa mailaa, minä sanoisin. Just näin. Ja heti jos rupeaa tulee jotain käsiongelmia, niin sitten kannattaa miettiä, että voisiko se olla vaikka mailasta kiinni se, että sitten kannattaa joko kevyempää tai kahvapainoisempaa tai sitten vähän ehkä niin kuin miettiä sitä grippiä, että olisiko siihen vaikka just Hesa-Corre tai tarviiko ohuempaa, paksumpaa grippiä. Kyllä. Ja yksi pointti, mitä ei sanonut Immu, niin se mailan kovuus. Pehmeämpi maila, vähemmän värinöitä, kovempi maila, enemmän rasitusta. Kyllä. Nämä on joku tenniskyynärpää, niin mennään semmoiseen aiheeseen taas sitten, että siellä on aika monta kysymystä, mitkä tulee huomenna. Se voi tulla ihan työelämästä, niin, kyllä. Hiiren käyttöä, paljon kännykkää käytät ja sitten sä vielä kuormitat sitä padelissa sopivalla kyllä. väärällä otteella, väärällä tekniikalla, niin nämä kaikki kumuloi, että se on monen asian summa, mutta niitä voi ehkäistä, kyllä. Mutta ratkaiseeko sen, niin se tulee niin tapauskohtaisesti sitten. Ja oma kokemus on, että monesti se vaiva niin kuin ilmenee just kun oot vaikka vaihtanut sitä mailaa ja ehkä haluat vähän tykimmän mailan, niin sitten se saattaa olla, että se rupeaa oireilemaan se käsi. Niin suosittelen kyllä
kiinnittää siihen huomioon, että se on ikävä vaiva ja sit pystyy ennaltaehkäisemään sitä kuitenkin sillä. Kyllä. Ja tässä tullaankin tämmöiseen niin pieneen yhteenvetoon, että monesti siellä on semmoisia supertarjousmailoja markkinoilla. Niin miksi ne on supertarjouksessa? Niin yleensä ne on niitä HC-mailoja. Kyllä. Ja niillä saadaan sitten alkuun itselle vähän turhakin haasteita. Allekirjoittanut voi mennä tähän kerhoon täysin aikanaan padelin aloittajana. Niin Espanjasta on tilattu mailaa ja eipä se kädelle hirveän kiva ollut ja pelatessakin oli aika tuskaa. Että oli pieni sweet spot ja tosi hyökkäävä mailla, mutta oli tosi kovassa tarjouksessa, myönnän sen. Mutta en pelannut pitkään. Ja tämä on syy, miksi minä olen tänä päivänä padelikauppias, koska minä lähdin tätä ongelmaa ratkomaan ja etsimään niitä vastauksia. Tämä ei ole helppo tie. Ja me pyritään nyt sitten niin auttaa asiakkaita oikeasti tällä, että asioihin perehdytty hyvin paljon. Että käydään asioita niin joka kantilta läpi, että saataisiin sinulle ja minulle ja teille niin sopiva työkalu. Kyllä. Tämä olisi tämmöinen niin yhteenveto meidän padelmailan valinnasta, että miettikää mailaa ostassa A, muoto, B, peliruutu, jos tiedät sen, ja ennen kaikkea se taso, missä mennään. Kyllä. Hintalappua älä kurki, siellä on uusia menneen vuoden malleja, siellä on uusia malleja. Se hintalappu ei kerro sitä mailasta vielä mitään, vaan kattokaa nämä speksit läpi, mitä tässä on käyty. Siellä on kahvaa, tasapainopiste, kovuutta. Et me ollaan siitä erikoinen liike tuolla verkkokaupan puolella, että meillä on jopa mitattu mailojen pintakovuutta. Et sekin kertoo jo vähän siitä, että kuinka kovan tärskyn se mailla saattaa lyödä se jopa antaa sitten. Kyllä. Ja se testaamisen merkitys, että sitä ei voi liikaa korostaa kyllä. Että sit kun sä oot siellä liikkeessä, sä et ole lyönyt yhtään palloa sillä mailalla, niin et sä oikein voi tietää, että miten se sulle sopii. Et testatkaa, teillä hyvä mahis testata mailoja, ottakaa, menkää kentälle ja kokeilkaa. Kyllä. Silloin selviää. Ja jos sulla ei ole mahdollista testata tai sulla on nyt se oikeasti se hirveä into saada mailla nopeasti, kun lähestyt meitä, niin kerro sinun A, pelikokemus, B, mikä maila sulla on, C, mitä se maila ei tee tai tekee, ja budjetti. Niin näillä me pystytään jo pikkusen analysoimaan, että kun sä oot pelannut tennistä, sulla on tuo maila, niin me pystytään siitä lähteä viemään sinua oikeaan suuntaan ihan niin kuin analyysissäkin, että saataisiin se maila mahdollisimman hyvin onnistumaan tämmöisessäkin tilanteessa. Kaikki ei malta testata mailaa, niin sitten kertokaa meille ne faktat. Kyllä me sitten autetaan parhaan kykymme mukaan siinä, että hienosti on onnistuttu. Aika lailla voi sanoa, että palaute on mikä meille tulee, niin aika hyvin pystytään ihmisiä auttaa. Ei mekään olla täydellisiä, mutta se, että me vaaditaan sitä taustatietoa. Ja minun ohje tässä on se, että kun mailaakin valittaa, niin menkää tonne valmentajan oppi, se lyöntitekniikka. Sillä saadaan niin paljon apuja, että sitten kun sieltä saatte sen homman rullaamaan, niin saatte myös samalla niin kuin itselle tuntumaan mailoissakin, että mikä se voisi olla. Siellä voi jopa testata, valmentajilla voi olla testipaketteja tänä päivänä, että pääsee testaamaan. Jos jo oikein tuntuu hulluttelua, että kysy coach, että saanko laittaa sun mailaan. Omaakin mailaa on muutaman kerran laitettu testiin. Kyllä, mutta siinähän sitä nähdään sitten, että mitä se voi olla. Kyllä. Me olemme jokainen yksilö, niin mailatkin on yksilöitä. Ja mailat on samannäköisiä, mutta todella erilaisia on loppu, minkä minä voisin sanoa tähän, että mikään ei kerro niin kuin valmiiksi, että tämä on niin kuin minulle sopiva maila. Kyllä. Et siihen vaaditaan sitten niin kuin jonkun mailan testaus, että on se sitten myyjä testannut tai on se coachi testannut, joka vähän jo tietää, mistä on kyse ja minkälaista kaverista. Kyllä. Mutta hei, nautitaan padelista vuonna 2024kin. Pirun pitkä video painettiin tässä pönttöön. Tämä piti olla meillä tämmöinen lyhyt, mutta perinteisesti kun meikäläinen on äänessä, niin jostain syystä tätä tarinaa tulee, että Immokin tässä naureskelee aina, että jostain tätä juttua tulee, mutta ollaan kerrottu nyt kaikki. Hiilikuidut, kahvat, karhennukset, muodot. Kaikilla on merkitystä ja jokaiselle löytyy oma työkalu, niin kannattaa tehdä hyviä valintoja. Kyllä. Ei muuta kuin kohti kauden pelejä. Jatketaan tästä. Moro! Nähdään kentillä.